Tässä on 4 vinkkiä, jotka kannattaa tietää ennen Kiinaan matkustamista, tai muuten sulla voi olla edessä aika hankala ja rankka reissu. Osa 3. Monia varmasti mietityttää kielimuuri Kiinassa, ja on ihan totta, että suurin osa kiinalaisista ei puhu juuri ollenkaan englantia. Ainakaan mulle tämä ei kuitenkaan ollut ongelma, koska kaiken sai aina selvitettyä Google Translatein avulla. Mä jäin jopa kerran jumiin mun hotellihuoneeseen, ja siihenkin mä sain soitettua apua respasta Google Translatein avulla. Edellisessä videossa mä mainitsin, että Kiinassa pääsee matkustamaan kaupunkien välillä hyvin junalla. Jos sä kuitenkin haluat matkustaa nopeasti tosi pitkän matkan, niin lennot voi usein olla kätevämpi ja edullisempi vaihtoehto. Älä kuitenkaan ota mukaan kallista varaakkua Kiinan sisäiselle lennolle, jos siinä ei ole Kiinan hyväksymää CCC-merkintää tai se todennäköisesti takavarikoidaan turvatarkastuksessa. Osa hotelleista Kiinassa ei hyväksy ulkomaalaisia asiakkaita lisenssisyistä. Mä suosittelen varaamaan hotellit kansainvälisiltä nettisivuilta, esim. Booking.comista, Agodasta tai Trip.comista, joissa suurin osa hotelleista on sopivia ulkomaalaisillekin. Niistä voi yleensä myös tarkistaa hotellin säännöt ja hyväksytäänkö ulkomaalaiset vieraat. Trip.com on majoituksen varaamisen lisäksi tosi hyvä sovellus Kiinassa eri palveluiden varaamiseen, koska sieltä saa helposti englanniksi varattua esimerkiksi junaliput, nähtävyydet ja eSIMin.